paikkaa ehtii. Oho, päästihän tästä kannaksestakin jo yli. Selvittiinpä. Mut nyt taitaa veli olla kännissä meidän. Ei mies ei oo juovuksissa ennen kuin maassa makkoja ja sittenkin tuntee kuohtuvansa. Ai. Hyttysi. Hyttysi, hittolainen, eihän nuo mitään hyttysiä kusiaisiahan. Ne on turhaan lehdet kirjoittelee ja radiosta haasta, ettei oo Karjalassa kusiaisia, kun on miljoonia kusia. On paljon, mutta nyt pannaan teltta tohon paikkaan pystyyn. Kuule, nyt pannaan tuohon teltta. Kuule, tuuli on ihan oikee. Tuohon pannaan teltta. Kauhan kun tuohon ei tuule mistään päin. Siinä on hyvä plaani tuossa. Siihen pannaan teltta. Nyt ollaan omalla maalla, myö pannaan tohon teltta. Ai, mutta omallapa ollaan muualla. Juu, vaikka yhteisellä muualla ollaankin. Se on tosi se, kun kannaksen ylipäänsä. No tää telttamiehen oikeus, se on semmonen jokamiehen oikeus, rantaoikeus. Ei oo vähän se oikeus kyllä epäselveä, kun herra on kirjoitus protokolla alla, mutta ei mä et kukkaat aja tästä pois ajaa, kun käydään tähän. On tää kulohälytystilakin kuule tässä. Niin. Joo, ja vettä sattaa. Niin otetaan semmoiset oikein turvalliset vehkeet. Kun sä et viukkaa tän kepakun. On täältä. Joko sulla ruppee kunnossa olemaan? Kyllä täällä nyt alkaa olla teltan näköinen homma tää. Sehän on sillä tavalla kuule niin, että aikamies sitten kun tolla tavalla jytisee teltta. Niin ja pojan nallikat naitetaan. Joo, kyllä. Kyllä Noiko meinaa? Kyllä se tuo kaasu turvallinen peli on, ei sitä mihinkään pääse. Kuule tässä ruppee nälkä olemaan niin, että napa nurimännöö. Niin, kai se ois sais tirisemmää tuohon pannu vaan. Tehdäänkö me tätä tirrilihaa kuule sitten tässä niinku ensimmäiseksi? Tämähän se miehen tiellä pitää. Siitä reseptin mukaan kun laasti se ruukki aivan oikein, joo. Se vaatii suolasta sijaan sivua. Ja sipulikin me pannaan siihen vähän, vaikkei siihen kaikki pane. Ei pane niin. Vettä sitten vähän. Lurraus vaan. Ja sitten kun topataan sinne kuivaa ruisleipä, onpa hyvä. Ja kokkelipiima maistuu tämän kerran kanssa. Ai sentä. Taas jaksaa polkua hölköttää pitkät matkat, niin. Niin se syttyy, kuule vaan tuo liekkikin kuin itsestään. Kyllä kaasu syttyy satteellakin. Kyllä niin, kuule, mutta tää sirvelivalmistus voisi alkaa. No kuule, sirveliä ryhtyy syntymään, kun tästä siivuja sirvelihin vedetään. Joo, ja pannukin kuule kuumenee tämmöisellä liekillä kuule kummasti, että oikein. Joo, niin. on hyvää lihaa, kun on siniset leivät. Joo, ja suolassa ollut tommosen yö yli, kuule, että repussa säilynä, niin kuule siitä se tulee, tai taas olla pitempään. On vieläkin näitä suolanräkeitä vähän, joo, kyllä. Kyllä en mie malta, kuule, minun täytyy panna näitä vähän niinku tänne, vähän niinku ruskistummaa, tai niinku karjalainen sanoo, että se särryytetään. Pannaan särryttymään sinne vaan. Niin. Katos kun särryyhän se. Kyllä. Joo, kummasti kuuluu äänet. Näin se on mukava. Annetaanhan vähän aikaa sillä viisiin. Eiköhän mahu nuokin vielä sinne. Kyllä ne mahtuu, ei niitä hukkaakaan. Niitä hukkaakaan viti heittää. Kyllä sinulla on tuo pippurimylly mukana joka paikassa. Kyllä se kumma kaveri on. Se pitää olla taskussa kun kello aina niin, taikka piippu miehellä. Niin. Sitä ei pääse mihinkään. Eihän ne karjalaiset oikein kai alun perin tätä sipulia tänne laita, mutta kyllä mie sen verran karjalainen itse on, että mie uskallan tätä siitä huolimatta laittaa. Me ollaan vähän siltä ja väliltä, niin. Otahan tie se, niin No niin, katsotaan siellä. Ai kun lähtee ruskistumaan kivasti. Siellä Ei mikään kuutamolämpö ookaan. Eipä oo, kyllä. Kyllä siinä on nestekaasusta tehoa. Eikä oo painava kuljetella mukana, vaikka tuolla kontissa kantelee näitä. Otapas minä vedän täältä muutaman siivun tätä sipulia. Ritassahan nyt vähän sitä Saadaan vähän siihen se kunnon maku sitten, kun ruvetaan sitä vähän uittelee leipää siellä. Pitäisikö sinun ei sitä pippuri oikein vielä uskalla laittaa? Vähän annetaan lisää tulla väriä. Joo. Sitten. Tuomo jo pannaan konttiin kuule ja sitä me tehdään vielä seuraavan kerrankin ruokaa. Pannaan voileivän päälle, vai? Joo. Eiköhän tänne voisi jonkun jaksaa opella. No niin, kääntele tähän vähän. Näin sitä hyvää tulloa ja
Tää on sen puolesta halpa ruoka, että nesteekkää, tää ei tarvitse mitään muuta kuin pelkkää vettä. Niin ja sitä vähän tihkuuttaa tuolta koko ajan. Niin. Eikä enää tarvita paljon lisätäkään siihen. Nyt jos olisi uuni, niin tää sais katso tuo hämähäkkimöö kyllä pelastettaa. Meinaa mennä väkisin. Joo, Uuniko olisi, niin täähän sais uunissa tapahtuu koko tää operaatio. Joo, mutta tullaan se tuossa. Tulloo se. Ja nyt jätetään se kiehumaan, nuo viipaleet on kyllä sen verran reilu, että kyllä se semmosen... Kyllä se aina 15-20 Niin. minuuttia vissiin pitää kiehua. Kyllä. Joo. Ja eihän me nyt niin nälkä ole, vaikka vähän näkyy haittaakin jo. Niin. No niin, jätetäänhän se siihen. Muhikosi. Kyllä tää sirveli kuule, odotas. Kyllä tää ruppee hyvää olemaan kuule Kyllä jo. se on, kato, kun on lihat hyvin särrytetty ja sinne Annahan minullekin. kun topataan leipäviipaleisiin. Topataan, eikö tää nyt oo sitä dippausta? Taitaa olla daivausta. Vai onko se tää dopingia vai? En tiedä, vaan niin lähtee kun Rassuva Riehtilä tuohon leipään. Kyllä ne on nykyaikaiset sanat, niitä on vaikka minkälaisia taivinkia ja raivinkia kuule. Kyllähän sieltä tää luikkuria lasket kans ihan joo. Kuule se on sillä tavalla, että ennen koiralta kus loppuuko minulta luikurit. Niin eihän ne pahat sanat suuta halkoo, eipähän halkoo. No, polttaako? On hyvä, on. Rootapas tossa se oikein kunnon leipäpala. Suolaakin tässä on sopivasti. Ihan passelista. Tuosta kun saa tuolla se kovemman kipaleen, niin siellä on tää nyt sitten daivausta tai doppausta hyvää on. Hyvä on hyvä. Mutta kuumaa. Sopivan kuumaa näin ehtoisella ennen. Otapas sieltä se kirnupiimo, otetaan ryypyt sieltä, jäi vähän sinne. Siellä on kuule mukissa jo valmiina. Kato, se on vähän, no, otappa tuosta. Polttaa. Otappa paukut tuosta. Oho. Tämä hyvää tekee. Oho. Kyllä se on kuule sillä tavalla, että suu sanoo, että nyt lähetään. Kuule, mutta perse sanoo, että ollaan tässä vielä. No kuule, ennen kuin kamat kokkoon pannaan, niin otetaan ryyppymurheeseen. Kuule, otetaan 2 ryyppyä. Mut jäähän tänne vielä. Eipä sieteltaa kassaa miettikään näitä pannuja, että päästään tässä tekemään uusia sapuskoita. Onko se nyt tosiaan niin, että Se on lähöaika. Pitää lähteä ja suunnitella uusia sapuskoita? No, mikä sinä hölkälle vaan sitten. Siitä se parhaiten huoli. Eihän tässä auta. Kerran nuoremmat näin sanoi. Mutta kuule, sit pidetään Suomi siistinä, otetaan kaikki mukaan. Siinä olet veljeni oikeassa. Kuule, sinä ei ainakaan tässä asiassa jätetä sanomisen varaa. Katohan, kun tohonkin oot tulitikut heittänyt, kun sä sytytit sitä nuotiota äsken. Sekin otetaan talteen tuonne. Vähän kastu tää teltta, mutta eiköhän tää matkalla kuivu. Kyllä ensimmäinen auringon pilkkahdus kun tulee, niin heti vaan pannaan tämä puun oksaan kuivumaan.